Moita? Moita? Mitä? Ihmettä? Mitäs täällä on? Moi kaikille! Saltsu täällä pelaa ja Minecraftin parissa. Ja mä en jaksanut odottaa, tai malttanut odottaa enää kesäkuuhun, että tulisi netherpäivitys tähän Minecraftiin. Joo, aloitin uuden maailman ja nyt ihan normaalilla normaali maailmalla. Mä pitin ottaa enää niillä korkeilla vuoristoilla, koska se vaatii aika paljon tehoa läppäriltä loppujen lopuksi. Tässä vähän kuvailin jo aiemmin, mutta OBSi ei oikein tykännyt toimia. Ja se sitten teki sen, että tämä Minecrafti aika useasti krässäs. Ja joo, nyt toivon, että nyt onnistuisi niin kuin tämä niin kuin kuva, nauhoitus. Joo, tässä on ihan pian vappu tulossa. Tää kuinka mennätte viettää vappua. Itse varmaan, tai en oikein tiedä vielä kuinka mä vietän siitä, mutta ainakin varmaan vähän juulin, vaikka mihkään ei voi mennä. Mutta joka tapauksessa varmaan Vaasantorille menen, jos on vapputori, mutta vähän epäilettiin varmaan on, mutta ainakin toivon, että olisi ainakin jenkkiautojen kokoontuminen, että tykkään jenkkiautoista. On aina rakastanut Amerikan rautoja tenomasta lähtien. No, ja aikoinaan me teininäni keräilin niin V8:n julisteita. Mulle tuli V8:n lehtikin. Vuonna nakki ja muusi. Täältä vähän kerätään näitä materiaaleja tästä. Hieman. Joo, mulla on tosiaan. Joo. Mä en tosiaankaan malttanut odottaa kesäkuun, että tulisi snaps. Nether-päivitys, joten hankin itse myös snapshotin nyt, että joo. Tässä nyt ainakin nyt aluksi vähän keräillään näitä materiaaleja. Hieman, että saadaan paremmat työkalut ja sitten tässä settiä talon paikka tai pessin paikka, mikä asetettu esiin aluksi. Ja mulla on edelleenkin se periaatteena, että ensimmäinen sen yö mun on selvittävä hengissä tai nukkumatta. Ja otetaan tästä nyt vähän, tehdään tästä nyt miakkaa, tuosta noin, ja sitten tehdään parempaa työkaluja tästä. Noin, ja sitten tehdään tuo kirves tuosta. Noin. Otin vähän paremmat työkalut. Pitäisi saada vähän hiiltä ja ottaisi kyllä puustakin hiiltä, mutta sori lammas, joudun sut vähän tappamaan. Eka yö ei nukutakaan, mutta kerätään tästä jo valmiiksi villaa sänkyvärkkejä tästä.
kun tää vie lisää. Tää on mehiläinen. Moi mehiläinen. Kataa tuosta. Tää koivu alas. Sitten näin. Noin. Sitten otetaan vähän. Voitaisiin tehdä ihan tännekin muuten, kun meillä pesä on tuossa. Saatais siitä hyvin huunaajaa. Mihiläisiltä. Laitan tästä vähän viliä. Näitä siemeniä, että saadaan tehtyä varmi. Noin. Tästä vähän tammea. Niin. Hakkati, hakkati, hakkati. Noin. Mä voisin oikeastaan. Jaanen paikka tämä olisi, jos tänne asetettu. Taisiin. Tuossa olisi hiekkaa, tuolla on hiekkaa. Se on aavikkotemppeli. Vau. Vau, vau. Tää on mahtava paikka. Ja sori lehmä. Erittäin pahoillani. Tuosta. Mennäänpäs tuonne aavikkotemppelille heti tässä. Heti ensimmäisessä videossa. Tai tämän sarjan ensimmäisessä jaksossa. Noin. Täällä on jossain on alempana. Päästään. No joo, toi olisi ollut tuolta. Täältähän päästään alas. Noin. Ja. Joo. Sitten näin hakataan. Niin, alas. Käy matkamme. Näin. Ihan alas asti. Niin. Se hajos. Vähän nopeampaa nyt sitten hakattua nämä. Tästä näin. Ai. Ja mitäs täällä on? No. Mä en tee mitään. Eikä noillakaan kyllä. Tää on ruutia. Luita. Rauta. Ensimmäiset raudat. Smaragdia. Tää on ensimmäinen timantikki. Mau. Hyvä. Hyvä jackpotti. Jackpot. Joo. Silkkikosketus. Vau. Tähän nyt on. Ihan mahtavaa. Joo. Hieno juttu. On mahtavaa. No joo. No niin, sitten. Mennäänpäs pois täältä. Näin, pois. Näin. Sitten. Ehkä sitten voitaisiin mennä. Otetaan ottaa tuolta vähän. Akasiapuuta. Ottaa tästä. Vaikka tää ei ole kyllä hienoa, mutta täällä nyt keksitään jotain käyttöä. Jotain. No.
No niin. Kappas nyt. Noin. No niin. Sittenpä. Joo. Tää on pupuja. Lehmä. Hei lehmä. Sori, mä joudun tappaan sut. Mä en erittäin pahoillani. Erittäin pahoillani olen eläimet. Ne voitaisiin tuota. Pitäisi laittaa vielä pari valkoista villaa. Pari kappaleet. Saataisiin sänky, vaikka tätä ekaa yötä ei nukutakaan. Tai joo. Du-du-du-du. Mitä? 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 Ihmettä? Mitäs täällä on? Printti. Kadotuksen kirous. No tuo ei tee kyllä muutenkaan mitään, mutta tää on se kumminkin. Kadotuksen kirous. Oho. Vau. Otetaan nyt tuo päälle, koska sillä ei niinku tee yhtään mitään. Mutta otetaan tästä arkku. Noin. Mitäs tämä on? Sarumma tämä tästä. Tää kyllä kestää ikuisuuden tuo hakata tuosta. Ja tosiaan. Joo, tuota. En tiedä mitä sanoa. Omituista. Joo. Tosiaankaan tiedä, mitä sanoo tämä ravinne. Tai ravinnetapainen. Mitäs täällä on? Onko täällä mitään? No ei täällä ole yhtään mitään. Ole. Tuo on hiiltä. Tuosta on hiilet. Meillä on, muuten joo, meillä on täyttä. Täyttä. Sitten me saadaan tuosta no jostain me saadaan nuo myöhemminkin. Me saadaan tähän nyt sitten soihtu noin. No niin, täältä me saadaan rautaa lisää. Pitäisi mutta tehdä taas tilaa. Tilaapi! Tuosta noin. Niin. Saadaan siitä vähän tilaapi. Tuossa. Joo, täällä on ihan mukavasti näköjään tää luolaa. Okei, tuo menee vielä syvemmälle.
menemään. Mutta lopetellaan tämä video tähän ja jatketaan ensi kerralla. Saat sanoa, että se on tältä osin. Moikka moi!